Moikka YouTube! Eli tänään mä näytän vaan tämmösiä kimäjuttuja, ottakaa mä haen. Tommonen hienus. Eli mä tuon nää. Eli siis mä kaadan mitä tässä kulkasta. Eli tulppa on otettu pois. Vähän liikaa. Seuraava pullo. Eli nyt me tarvitaan vielä vettä. Juokse jo oikeesti sitä vettä. Eli tohon tarvitaan vettä, kun mun kaveria kestää. Siis vettä. Eli nyt tarvitaan vettä ja se otettiin ja siitä tuli tommosta. Sormista tuli aika glitterinen. Sillä kuitenkin. No niin. Moikka kaikki! Eli meillä tulee vielä yksi osa tähän, mutta siis siis se tulee tähän, mutta siis mä sanon moikka kaikki! Laittakaa peukkoja, jos tykkäsitte. Ja se on loppukohta, koska tää on mun eka video. Joten niin, kuitenkin. Eli nytten meillä on taas tää ja niin me kaadetaan tätä. Kaadaksä? Joo, vaikka. Eli nytten tuoksa sen Milla. Joo. Oota, mä käyn hakea sen nopeasti. Älä sit riko sitä väripalettia. Joo. Pitää vähän varoa. No niin, eli tommosta tommosta siitä tuli. Ja siis minun, eli Lilli Luukisen voi myös tilata. Eli niin, kuitenkin. Eli sen voi myös tilata. Eli me vain siskoja, jotka molemmat videot. Kiitos kun katsoit. Kuitenkin se tuli siihen väliin ja tää oli loppukohtaus. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti mulle tulee todellakin hyviä videoita. Ja muistakaa, mun sisko yleensä auttaa mua. Meille. Niin meille tulee videoita, eli tää on meidän yhteinen kanava. Mutta mullakin on oma kanava, eli sen nimi on Lilli Luukinen, niin kuin mä taisin jo mainita. Eli moikka! Moikka, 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 moikka!